Kuinka usein te olette Helsingissä tai Pironperällä? No nyt me asumme Pironperällä, mutta ehkä tulee käydyksi kerran viikossa Helsingissä. Joo. No mitä varten te käytte sitä siellä Helsingissä? Mitä siellä on erilaisia tilaisuuksia. Pääasiassa yhteiskunnallisia tilaisuuksia ja kulttuuritilaisuuksia. Joo. No kuinka paljon täällä Pironperällä sitten käy vieraita? Aika paljon. Aika paljon kutsuttuja sekä kutsumattomia. Niin. Eilen muun muassa oli TV2 aika suuri työryhmä, jossa oli 6 henkeä. Ja sitten tuota, niin kuin sattui, käy. Ihmiset aika paljon käy katsomassa, miten se virolainen täällä oikein elää. Tää Helsingissä ei vieraita käykään sitten. Kyllä sielläkin käy, jos on jotain tuota, aikaa sopiva, niin kyllä me otamme sielläkin vieraita vastaan. Joo. No mihinkä sulla tai Kyllikillä niin suurin osa ajasta kuluu? Suurin osa tietysti meidän työteko täällä. Tämä on aika iso talo, kun me kaksi tätä ylläpidämme. Ja tuota, siinä on sekä sisällä että ulkona on työtä ja sitten meillä on maata. Meillä on 25 hehtaaria peltoa, josta nyt on 10 hehtaaria kesän olla ja 15 hehtaaria viljelytyö, 10 hehtaaria kauraa ja 5 hehtaaria ohraa. Ja sitten on pikkasen mansikoita ja vähän puutarhahommaa. Tässä riittää työtä joka päivä. Nyt on viimeisen pari viikon aikana on puutettu metsä. Otettu pois kaikki tuollaiset vesat sieltä ja sitten noista havupuista on myöskin karsittu oksia. Koitettu saada tämä maantien ja tämän pihan väli, joka on vain noin vähän 150 metriä, niin se on koitettu saada niin kuin puistomaiseksi. Siinä on jatkuvasti työtä. Ja sä kirjoitat vielä kirjaakin. No totta kai, se on sitten näitä muita työtä, minulla on. Olen kirjoittanut 25-26 kirjaa, mutta on 27 menossa. Niin. Sä teet tätä samaa hommaa sitten koko loppukesä ja syksyäkin. No syksyllä tietysti tulee tuota sadonkorjuu elokuun lopussa alkaa. Ja sitten minä olen vielä, en ole Karjalaliiton puheenjohtaja, mutta olettiin kunnia puheenjohtajaksi. Ja meillä on tänä kesänä hyvin paljon ollut työtä tästä Karjala-kysymyksestä. Muun muassa kun täällä oli Etykin kokous, se oli tämä huippukokous. Heinokuun 90. päivä. Me Karjalaliiton puolesta asetimme työryhmän, jos minäkin olin mukana, ja otimme yhteyttä näihin etyk-valtuuskuntiin. Ne Venäjän valtuuskuntaan, Viro, Latvia, Liettua, Ruotsi, Tanska, Norja, Islanti, Puola, Saksa, Ranska, Englanti ja Yhdysvallat. Ja näille kaikille jätimme sellaisen 3 sivua pitkän promemorion, Ruotsin, Englannin, Venäjän, Saksan, Ranskan, englannin kielellä, jossa selostimme lyhyesti Karjalan historiaa, mikä asema Karjalalla on Suomessa. Karjala on erottamaton osa Suomea ja karjalaiset ovat erottamaton osa Suomen kansa. Eläneet Karjalassa pitkälti 1000 vuotta. Ja sitten se, miten Stalin väkivalloin aseista ylivoimaa hyväksikäyttäen riisti se meiltä ensin 40 ja sitten toisen kerran 44. Ja me karjalaiset ymmärrämme tietysti, että ei meillä ole mitään mahdollisuutta sitä saada heille takaisin, jollei saada aika rauhallisia neuvotteluja Venäjän ja Suomen välillä. Me olemme vedonneet sekä heihin että Suomen valtionjohtoon, että jos tulee sopiva ajankohta, niin tällaiset neuvottelut aloitetaan. Me luotamme siihen, että Suomen valtiovalta pitää asia niin tärkeänä, että se ottaa jossain tilaisuus ilmetään. Tämä on minulla tätä aika paljon työtä, koska olen ollut aika tavalla niin vetämässä sitä Karjalan työryhmää. Ja nyt lähden huomenna, nyt on siis torstai 16. päivä, huomenna perjantaina 17. päivä heinäkuuta on kulunut 73 vuotta, kun Suomen hallitus, tasavaltainen hallitus vahvisti sen silloin kesällä 19 ollessa valtionhoitajana. Ja nyt tämä itsenäisyyden 75-vuotinen juhlatoimikunta, jota johtaa Kalevi Sorsa, on järjestänyt niin, että 17. heinäkuuta vietetään Suomessa juhlapäivänä. Se on niistä kansanvallan päivä ja minutkin on kutsuttu Riihimäelle, Hämeenläänin läänijuhlaan ja menemme sinne ministeri Veikko Helteen kanssa. Siellä keskustelemme, mitä tämä suomalainen kansanvalta on.
onko meillä kansanvalta toteutunut, mitä saavutuksia se on antanut ja mitä mahdollisia puutteita sitä on, joita pitäisi kehittää, niin että tästä havaitsit, että kyllä täällä työtä riittää. Niin. Ja teillä ei ole sitten yhtään vapaa-aikaa kesällä? No totta kai se riippuu meistä itsestämme, mitä vapaa-aikaa otamme. Mutta kun on tottunut tekemään työtä, niin kuin minun vaimoni sanoi, että jos päivän on, että ei mitä työtä tee, niin illalla omatut on vähän niin kuin arka. Mm. Tämä on mennyt päivän ihan on laiskoteltu jo, ja me kuulumme siihen sukupolveen, joka on tottunut tekemään kovaa työtä. Mm. Joudutteko te tekemään paljon työmatkoja? Kyllä. Oikeastaan joutuisin vielä paljon enemmän, mutta minä nyt kun vuosi sitten lopetin eduskunnan ja kun sitten ihmiset soittaa puoluetilaisuuksiin, maataloustilaisuuksiin, kulttuuritilaisuuksiin, veteraanitilaisuuksiin, niin edelleen puhumaan karjalaistilaisuuksiin. Ja minä sanoin, että enhän minä nyt enää vitsi tulla, kun minä olen eduskunnassakaan, niin ihmiset sanoo, nyt ei sinulla ole aika. Tulee nyt tänne, että saadaan ohjelma yleisö. Eräisiin paikkoihin menen, mutta en minä kovin paljon. Enää vitsi mennä, kun minä olen laskenut, minä olen sanotaan vuodesta 40 lähtien pitänyt yli 10 000 puhetta, se on aika monen urakka. Mitäs nämä ulkomaanmatkat sitten? No ulkomaanmatkoja nyt on, mainitsin näistä turistimatkoista äsken keskustelusta, viime syksynä kävimme Karibian merellä vetämässä veteraanien eläkeläisten retkeä. Sitten olimme maaliskuussa Etelä-Afrikassa ja huhtikuussa olimme Kiinassa. Nyt minä lähden syyskuun alussa verin karjalaisten asuma-alueelle tuonne Venäjälle. Ja tuota olen käynyt tämän vuoden aikana myöskin Viipurissa, koska meillä on hyvä, Karjalla on ollut hyvä yhteistyö Viipurin aluekomitean ja sen puheenjohtajan herras Mirnomin kanssa. Ja nyt me lähdemme tutustumaan verin karjalaisten asutusalueeseen, joka on tuolla Moskovan lähellä. Matkoja riittää myös. Joo. Ootteko, tai onko sä oikeastaan käynyt koskaan Kangasalla? Olen monta kertaa. Ja pitänyt puheita siellä. No kyllä, olen pitänyt puheita. Viimeksi taisin käydä, koska siitä, niin silloin kun minä olin pois eduskunnan, silloin kävin Kangasalan keskustapuolella tai keskustan naisten tilaisuudessa puhumassa siellä. Ja sitten olen käynyt Kivennava karjalaisten juhlissa Kangasalla. Kivennava karjalaisen, siellä on oma talokin siellä. Kangasalan kirkkylän lähellä, vanha kansakoulu. Siellä on paljon kivennäpalaisia Kangasalla, karjalaisia. Joo. No oliko sinä maanviljelijä ennen kuin sä tulit poliitikoksi? Joo, koko ajan minä olen. Niin, mutta sinä olit silloin niin kuin mitä? Ja pelkästään maanviljelijä. Minä kun minä olen maanviljelijäpoika, 16 kilometrin Viipurista sinne Kannakselle, Viipurin maalaiskunnan Ylä-Suomen kylästä. Sukuni on aina ollut maanviljelijä. Minä olen ensimmäinen 7 lapsista perheestä ja suvustani, joka on käynyt oppikoulua tullut ylioppilaksi. Koko kylästä olen ensimmäinen ylioppilas. Aloitin oppikoulun Viipurissa 24. Ja minun maanviljelijäveljeni ja isäni vanhempani rahoittivat minun koulukäyntini. Ja sitten opiskelin agronomiksi ja 38 valmistuin. Ja siitä lähtien olen sitten ollut vuodesta 1945 eduskunnassa, mutta minä olin 1942, kun jouduttiin Karjalasta pois, minä ostin omaa talon täältä Lohjalta, mutta kun veljeni sitten 1944 joutui Karjalasta takaisin lähtemään, minä myin sen heille. Ja sitten 52, 40 vuotta sitten ostin tämän talon. Ja olen koko ajan ollut maanviljelijä. Itse päässä tehnyt kaikki työtä, ei tässä ole ollut. Paitsi silloin, kun minulla oli lehmiä, 20 lypsylehmää ja noin 15 nuorta, nehän myytiin noin 10 vuotta sitten, minulla oli silloin vakituinen karjanhoitaja tietysti, mutta muita työntekijöitä ei ole ollut. Koko aikana? Itse olen kylvännyt ja korjannut. Ja. Onko talkoita ollut? No, eipä paljon. Ei ihmiset nykyään tule nää talkoita. Niin ei tukka. Ennen tulivat, mutta nyt se on loppu. Nyt tietysti meillä on uusi sukupolvi tulossa ja meidän siis toinen sukupolvi Kyllikin pojan perhe tai poika on niin kuin seuraava isäntä, mutta hän sitten ottaa isän, niin kuin minä luotan. No, millä tavalla sä sitten tulit politiikkaan mukaan? Minä olen syntynyt politiikkaan. Kun minä läksin sieltä hiljasta maalaiskylästä läksin oppikouluni, ja se oli hyvin maalaisitollista aluetta. Minun isäni ja setäni olivat maalaisitossa ihan
silloin kun se perustettiin ja ensimmäinen puoluekokous pidettiin Lahdessa syksyllä 1906, kun se oli Kauhalla tämä puolue perustettu. Ja sitten minun äitini veljet olivat skyttiä, he olivat erittäin aktiivisia poliitikkoja. Keskimmäinen hänellä oli, tai toisikin vanhainen velistään oli Maalaisliiton Viipurin alueen piirijärjestön rahaston hoitaja pitkän aikoja. Vanhin veli oli Maakansassa työssä ja kokosi lähinnä Maakansan ilmoituksia. Minä muistan hyvin, kun minä olin saanut ensimmäisen joulutodistuksen Viipurin koulusta, oppikoulusta, ja sitten ne olivat meillä, kun silloin käytiin, ennen vanhaan sukulaiset kävi hyvin paljon sukulaisten luonnonmuus on joulu ja pääsiä, ne olivat sellaisia aikaa. Ne olivat jouluna meille pari äidin, tai niin kuin me sanomme mamman veliä, niin sanoi, että siellä nyt, Johannes, olet mennyt kouluun, ja eikä me tiedä, mikä just tulee. Kyllä se nyt tavallisesti käy niin, että kun talopojapojat menee oppikouluun, niin viimeistään, kun niistä tulee ylioppilaita, niin ne luopuu isänsä ja vanhempisen uskosta. Niistä tulee porvari tai sosialisti. Jos pysyt meille uskollisena, me tehdään sinusta kansanedustaja. No täällä tietysti leikillä sanottu, mutta minusta tuli sitä kansanedustaja. 45 oli 42 vuotta eduskunnassa ja minulla on ollut voimakas kannatus tietysti tämän karjalaisen väestön keskuudesta. Ja sitten olen saanut myöskin ääniä näiltä uusmaalaisilta. No montako kertaa sinä olet ollut ministerinä? Olen ollut 13 hallituksministeriä. Ja kerran pääministeriä? Ja kerran pääministeriä, 3 kertaa ulkoministerinä ja 4 kertaa opetusministerinä, 3-4 kertaa maatalousministeriä, 1 kerran valtiovarainministeriä. Ja aloitin sisäministerinä 50 Kekkosen ensimmäisessä hallituksessa. Siis 50, siitä on kulunut jo 42 vuotta tulee. Nyt on viimeinen päivä syyskuuta 50 Paasikiven ollessa presidenttinä istuin ensimmäisen kerran hallituksen istunnossa. No onko sä ollut sitten presidenttiehdokkaana? No miehän olin silloin 22 keskustapuolueen presidenttiehdokkaana ja sain 53 valitsijamiestä, kun meidän puolue on silloin vähän hajalla, kun tuli vähän kiistaa, että kuka tulee Kekkosen jälkeen ehdokkaaksi. Ahtikarjalla vaan Johannes Virolainen sitten Kuopiossa ratkaisti, että minä tulin. Minä sain 53 valitsijamiestä, mutta ei se niin, oikeastaan niin vähän ole kuin verrata, että Kyösti Kallio, ollessa 57 presidenttiehdokkaana, sai 56 valitsijamiestä, hänestä tuli presidentti. Mutta nyt Mauno Koivisto oli niin ylivoimainen, että ei muilla ehdokkailla ole mitään mahdollista. Joo. No onko sinä tyytyväinen uraan? Olen. Tietenkin. Erittäin tyytyväinen. En yhtään kadu, että olen ollut kansan luottamushenkilönä. Nyt siis voi sanoa koko miehuus ja työaikani, että eli 50 vuotta kyllä. Ja oli Karjalan liitossa jo vuodesta 40 lähtien, siis jo 5 vuotta aikaisemmin, kun tuli eduskunta, ja siinä joudun myöskin näitä samoja tehtäviä hoitamaan. Joo. Entäs sitten, sinua on tietysti hirveästi arvosteltu, ja sinä sanoit silloin siinä ekassa haastattelussa, että niin poliitikon täytyy kestää. Kyllä. Mutta nauraatko sinä itse niille pilapiirroksille? Kyllä. Varsinkin niillä, kun se esimerkiksi se Petelius ja Aake Kalliala esittivät siinä pulttipois, että Kyllikki syötti minulle sellaisia likörikaramellia, sai nyt juovuksi ja kaiken näköisiä hullutuksia. Ja ihmiset sitten kysyi, niin kuin meidän pojan tytär, että eikö teitä harmita, kun teitä aina pilkataan siellä televisiossa, ja pyytävätkö ne luvan, että ne saavat pilkata, ja maksavatko ne teille jotain? Ei julkisuuden ihmisellä siltä lupaa kysytä, eikä siltä mitä maksita, vaan ne kuuluvat tähän poliitikon työkuvaan, että niitä kansa saa arvostella heitä syystä ja myöskin syyttä. Ja se on kestettävä. Ja se on kyllähän Ilta-Sanomat esimerkiksi tai Iltalehti esimerkiksi, kyllähän nekin kirjoittaa mitä vaan, vaikka ei ole mitään lupaa kysynyt. No niin, meillä on lehdistövapaus, niin. Se on suomalaisen kansanvallan erottamaton oikeus. Mm. Samoin kuin se, että kansanvallan suurimpia vapauksia se, että ihmiset voi vaihtaa johtajia vaaleissa. Joka 4 vuosi voidaan vaihtaa vaikka koko eduskunta. Mm. Ja hallituksen täytyy nauttia eduskunnan luottamusta, jos kansa muuttaa
vaaleissa edustuksen kokoonpano, niin hallituksen kokoonpano myös muuttuu. Se on vapaa. Ja presidentti valitaan taas joka 6 vuosi. Se voi olla vain nyt 2 kautta. Että se on uuden. Kyllä meillä on vapaus valita johto. Siinä se on se todellista kansanvalta. No, onko noi arvostelut koskaan loukannut? No kyllä silloin, kun minua ruvettiin syyttämään siitä, että ollessani puolueen puheenjohtajana, puolueelle oli hankittu rahaa laittomin keinoin. Ei niin, että minä olisin rahaa hankinut itselleen, vaan että minä olen hankkinut keskustapuolueen laittomin keinoin rahaa. Ja siinähän tuli oikeusjuttu, joka kesti monta vuotta. Oli ensin monta kertaa Helsingin raasto-oikeuden, sitten meni hovioikeuteen, mutta kummallakin siinä käy raasto-oikeuden, että hovioikeuden päätöksessä todettiin, että minussa ei ollut mitään vikaa, mutta suuri osa ihmisiä ehkä uskoi, että minun se vika, mutta sitten oli kirjeitä nimettömiä. Ei korppi silmänokkaa, että te olette kaikki samassa porukassa poliitikot, että suojelette toisina, vaikka teette laittomuuksia. Tämä oli minusta kaikkein ikävintä. Poliittisista virheistä voi aina arvostaa, se on tietysti oikein, mutta ei poliitikko saa syyttää siitä, että se sotkee omansa ja valtion rahat tai tekee jotain laittomuutta rahahankinnassa. Sitä ei saa tapahtua ja onneksi meillä on puolueen oikeuslaitos, joka tämä selvittää. Ja arvostella saa, mutta ei valehdella. Arvostella saa, mutta kyllä tietysti helposti liioitellaan tässä arvostelussa. No missä saa suututte eniten? No en tiedä, meillä on aika pitkä pinna ollut. Meillä on karjalaisia meillä yleensä. Oikeastaan täytyy sanoa, että se talvisota oli minulle niin kova järkytys, että sen jälkeen niin ei oikein ole tullut mitään sellaista ylivoimaiselta näyttävä asia, joka on tuossa suututtanut. Silloin kun jouduttiin sieltä, sehän tuli yllättäen se talvista kuitenkin ja me jouduttiin Karjalassa lähtemään. Ja minunkin kotiperheeni itsenäisyyspäivänä 39 jouduttiin lähtemään kotoa pois, koska meidän talo oli siellä Viipurin tuolla puolella. Ja venäläiset tulivat jo joulukuussa niin ihan tuo Summan linjalle, joka on vain 30 kilometrin Viipurin kaakkospuoli piti kaikki evakuoida. Minunkin kyllä kotikyläni joutui silloin lähtemään ja esimerkiksi meidän äiti joutui erikseen muusta perheestä ja joutui tuonne Korpilahdelle evakuoksi sinne johonkin Päijänteen tai sellaisen Puolakan kylä ja oli monta viikkoa, et tiedä missään onkaan. Kyllä se oli, silloin oli suuri järkytys, mutta kun siitä selvittiin, niin jollakin tavalla on tullut sitten sellainen kohtalon usko, että kyllä tästä selvitään. Mm. Enkä minäkään ainakaan omasta mielestäni kovin herkästi suutu. Mutta tietysti, jos on jotakin ihan mahdottomia ja uhataan henkeä, niin kuin ministeri ollessa ja minuakin, niin ehkä minä olen 20 tappu-uhkausta saanut eri tavalla. Mutta Suomessa onneksi ei ole julkisen henkilön. Ei ole kuitenkaan lähdetty vielä mitään attentaattia suorittamaan. Mutta Ruotsissa taas on jo Ruotsissa on jo pääministeri ammuttiin joo. Niin. Ja sama monissa muissa maissa, Saksassa myöskin. Mutta meillä ei ainakaan toiseksi. Että, mutta se on tietysti, kun saa uhkauskirjeitä tai puhelinsoittoa, niin sitä ei koskaan tiedä. Sitten, esimerkiksi kun minä olin ministeri, niin siitä piti ilmoittaa heti poliisille, jos tuli uhkaus tai kirje. Niin poliisit sanoivat, että heidän täytyy jokainen uhkaus ottaa vakavasti, koska ei tiedä, mitä sen takana on. Mutta minä kyllä olen sitten totuin siihen niin, että otin aika rauhallista, koska minulla on se käsitys, että haukkuva koira ei purhe. Että se, joka sitten suunnittelee tehdä jotain attentaattia ja muuta, niin ei se ilmoita sitä ennakkoon. Ei tietenkään. Mutta kyllä se on karmeeta, kun meillä esimerkiksi tuonne Helsingissä, kun mä asun Pohjois-Rannassa, niin tulee Kyllikille puhelinsoitto, että onko sun mies siellä, että sano, että tulee äkkiä alas, että tässä tulee mies kiikarikivari, kun pääsee alaoille ammutaan. Ja se on tietysti häntä järkyttää aika tavalla. No, mutta yleensä suomalaiset ovat aika rauhallisia. Mm. Ja tietysti arvostellaan, niin kuin sanottu, poliitikkoja kovasti, mutta siihen on ehkä sitten tottunut niin, että ei sitä ota aina niin vakavasti tai raskaasti. Niin. No, mikä sitten sua huvittaa eniten? No, terveys, kun aamulla on terveenä herää ja pääsee päivä töihin, niin se, ja varsinkin näin keväällä ja kesällä, kun näkee, että vilja kasvaa. Tänä kesänä on
ikävä, että on ollut lämpö, on niin kuiva, että vilja on kasvanut huonosti. Ja meillä, niin kuin sanottu, on 10 hehtaari kaura, 5 hehtaari ohra, niin ei siitä tule paljon mitään. Viime kesänä oli kaurassa toki yli 4000 kiloa hehtaarilla. Mutta siinä on ollut 1000 kiloa, se on melkein katoamassa. Niin. Mutta sille ei mahda mitään. Luoja kanssa ei pysty kilpailemaan. No, mikä sun mielestä on turhinta Suomessa? No kyllä, se monta kertaa on turhaa sellainen, esimerkiksi nuo lehdet ja julkinen sana, juhli sellaisista vähän turhanpäiväisistä asioista, että jostain missä tehdään kauhean sankari tai, tai jostain miehestä, jonka sitten noita yksityisasioita pyöritellään. Ja niin kuin sanotaan, että meillä se ei ole niin pitkälle vielä mennyt kuin Amerikassa, että vaikka oli joku persialainen sota oli, niin Amerikassa saattaa olla etusivulla joku juttu, jonkun missin poikaystävyys ja kaikki tällä. Että sellaista turhuutta meillä on vähän liikaa, mutta niin kuin sanottu, kun on vapaa sana, niin ei esimerkiksi poliittiset päättäjät, ei ne mitään sillä ei ole pois. Niin, täytyy siihen alistua tai siihen sopeutua, joskin itse pitäisi korostaa niitä asioita, jotka ovat ihmisten kannalta tehdä tärkeämpiä, niin kuin nyt, että pitäisi saada työtä kaikille, pitäisi saada nämä talousasiat kuntoon, ja se edellyttää kaikilta pidättyväisyyttä ja yksimielisyyttä, ja sitä pitäisi korostaa, eikä tällaisia turhanpäiväisiä kaikenlaisia ajatteluja. No, mikä sulla on hauskin tapaus, mitä sulla on elämässä aikana? No, en minä osaa sellaista sanoa, niitä on aika paljon hauskoja tapauksia tai hyviä tapauksia. Se tietysti on aika suurimman asia, että saatiin silloin 41 Karjala takaisin, kyllä se oli aika. Ja jos nyt saataisiin Karjala takaisin tai osa siitä, niin se olisi tietysti suuri riemu. Niin. Minä kuulun siihen sukupolveen, jonka nuoruus kyllä loppui siihen sotaan. Talvisota 39. Kyllä minä silloin jo olin tietysti 25 vuotta vanha, mutta ei sen jälkeen enää elämän iloa tuntunut siltä, kun tuntui aikaisemmin. Ja minä, joka olin myöskin iloinen ja tuollainen avoin silloin, ja sotiaan silmin myöskin siitä, että olin hyvin innostunut laulamaan ja tanssimaan. Niin minä päätin, että kun Karjala on menetetty, niin en koskaan tanssinut, kun Karjala saa takaisin. Sitten saatiin tietysti 41, ja kyllä se on vaikuttanut meidän sukupolven elämään voimakkaan, ne Karjaluutisen sotavuodet. Niin. Kyllä se oli sellainen rasitus, että siitä on tietysti täydellisesti mahdollista päästä. No sähän synnyit ensimmäisen maailmansodan aikana. Joo, minä synnyin, eikö se ei ollut alkamies, kun tammikuun viimeinen päivä 14, ja maailmansota alkoi vasta sitten puolen vuoden päästä ensi päivän elokuuta. Niin. Että minä synnyin Tsaari Suomessa. Ja sitten 17.40 meillä on Karjala ja kaikki. Ja sitten taas 45.44 ja nyt olisi ollut melkein 50 vuotta ollaan Ilmakarjala eletty. Ja nyt on täällä niin kuin evakkoina. Joo. No oliko siitä sitten, kun tätä ensimmäinen maailmansota loppui, niin oliko siitä sellaisia vaikeuksia? No oli. Silloin minä muistan, kun tämä sisällissota, eli niin kuin sitä kapina oli, alkoi tammikuussa 18, oli silloin 4-vuotias, mutta minun mieleen on jäänyt eräs tapahtuma siitä. Se oli sen jälkeen sitten, niin oli hyvin suuri vaikea. No, sä vietit siis lapsuutesi Karjalassa. Kyllä. Ja meitä oli 7 lasta, iso perhe. Ja minä muistan sen, siis 18, siis toukokuun 16 päivän loppu vapaussota, ja sitten 19, 20, 21, 22 oli olot aika sekaisin, että vaikka me oltiin maanviljelijöitä, niin meillä oli hyvin, hyvin vaikea tämä ruokatilannekin. Joo. Ja silloin elettiin aika tiukasti ja puutteessa, että kyllähän meidän elintaso on aivan kokonaan toinen kuin se on silloin, kun itse asiassa alussa. Mutta sitten 2000-luku oli taas voimakasta kehityskautta, kunnes tuli sitten tämä 30-luku, kun siirtyi tämä pulakausi, mutta sekin meni noin 4.5. kun se ojettu, sanotaan 35. lähtien, niin se Karjalassakin tapahtui valtava voimakas kohannus.
Joo. Ja talvisota sitten sen keskeltä se nousua sitten pois. Niin. Ja sähän teet ihan pienenä jo töitä. Kyllä. Ja olin 8 vuotta paimenessa, kun meillä on noin 30 pääs oli ulkotila ja siellä oli suurin osa maata. Meillä oli siinä 80 lehmää ja noin 6 aikaa aamulla piti lähteä lehmiä ajamaan sinne ja illan 6 aikaa piti takaisin. 8 vuotta, minä olin 8 vuotta, ei hetkinen, 8, 9, 10, 11, 12. Joo, 9-vuotias kun aloitin ja sitten kävin paimenessa ja vaikka olin koulussakin jo sitten oppikoulussa, niin kesät paimen sitten. Elokuussa alkoi tulla sateiset ajat ja niitä lehmiä piti vahtia, ettei pääsi pahata, kun silloin alkoi toivot, alkaisipa koulu, että pääsi poistaa paimenesta. Tämä ei paljon jäänyt niin leikkimiseen aikaan. No eipä paljon, joo. Meillä oli sillä tavalla, että niin mä saan 7 lasta ja 3 tyttöä ja 2 poikaa oli vanhempi kuin minä. Minä olin 5. lapsi. No, ja 6. Siis 3 tyttöä, niin 5, minä olin 6. lapsi. Ja sitten minun jälki oli vielä 1 tytär tai 2 tytär, mutta toinen kuoli. Ja meitä on elos on vanhin, joka syntyi 1902. Minä syntyin 14, siis nuori syntyi 20, meitä 3 ajoin. 4 kuoli. Ja 7 ollut. Niin meitä oli 8, mutta aikuisiksi kasvoi 7. Joo. 3 poikaa ja 4 tyttöä. No, että meillä oli niin suuressa perheessä lapset kasvattaa toisiaan, varsinkin vanhemmat pojat. Minua komenteli kovasti, mutta piti kuunnella heidän ohjeita. Sä olit niin kun ennen tätä toista maailmansotaa, niin sä joudut niinku tekemään tosiaan kotona tämmösiä töitä ja sitten tämän sodan jälkeen sä vasta tulit niinku politiikkaan. Ei, kun minä olin ennen toista maailmasta, minä olin opiskelemassa ja minä tein sitten kesät 36, 37, 38. Minä olin Karjalan kannaksansa tutkimustöissä, minä keräsin materiaalin myöskin väitöskirjaa varten, minulla oli tarkoitus kirjoittaa väitöskirja. Karjala kannaksen pienviljelystä ja oli aika pitkälle se, niin sitten kun Karjala poltettiin, niin minun piti sitten muuttaa väitöskirjan aihetta. Minä olin sitten, jo ennen kuin olin valmistunut, minä olin ansiotyössä, että sain ansaittua sitten koulurahoja. Niitä sain tietysti silloin kesätöissä, kun olin näitä tietoja keräämässä. Ja sitten minä kääntelin sitten, esimerkiksi saksankielistä käänsi eräitä kirjoja ja tein sellaisia lyhennyksiä ja annoin sitten tunteja myöskin toisen opiskelijan, että sillä tavalla sain rahaa ja kotoa minä sain, kun minä sieltä Viipurin maalaisesta asuin, niin kotoa minun rahoitettiin niin kautta pääsin ylioppilaksi ja yhtenä vuonna sen jälkeen minun pitänyt omalta kaikkea jo, saat itseä semmoksi. Piti olla työssä, josta sai sitten palkkaa. No, koska sä sitten ensimmäisen kirjan kirjoitit? No minä kirjoitin ensimmäisen kirjan Suomalainen rannikon maataloudesta kuolemäärin ja uudet, kun pitää sen minä kirjoitin 36 jo, kun minä olin opiskelemassa. Sen jälkeen sitten, kun minä olin tarkoitus tieteellistä hommata, sen jälkeen tein sitten tieteellisiä tutkimuksia. Ja 1948-1949 minä tein väitöskirjan. No. Maatalousmaan arvioimista ja arvosta Suomesta 1934-1938. Ja siinä oli pohjana siirtymän pikaisuuden aikana kerätyt maatalousmaan hintatiedot eri puolta maata. Ja minä sitten tein, yli 2300 oli tapahtunut niiden perusteella tästä väitöskirjan ja väittelin syksyllä 1950 ollessani jo sisäministeri ollessani hallituksessa. Joo. Työtä on riittänyt. Mä oot siis ollut yhteydessä kaikkiin Suomen presidenttiin, mitkä on nyt tänne 45 vuoden jälkeen. Kyllä. Että Mannerheimistä lähti. Kyllä. Eikö Rytin aikana vielä? Ei, Rytin aikana meidän ollut, kun meidän tuli vasta 45 ja Rytinhän erosi. 44 juhannuksen, kun Mannerheim tuli. Niin. Kesken kauden. Kyllä. Silloin kun Rytin teki se
Ribbentrop-sopimuksia piti sulasti irtautua, niin sanottiin Ribbentrop-sopimus sitten irti ja tuo Ryti otti vastuu itselleen ja erosi. Niin. Ja Mannerheim, Paasikivi, Kekkonen ja Koivisto, nämä on ollut reilu. Ja Mannerheim ei tota kauheasti niinku sillä järjestellyt linnanjuhlia. Ei, hän silloin avasi eduskunnan 45, kun uusi eduskunta kokoontui, mutta sen jälkeen hän sitten antoi tuon presidentin hoidon aika paljon Paasikivelle, kun hän sairastui. Niin. Ja sitten siis tämä mekin tulin silloin eduskuntaan 5. päivä huhtikuuta 45 ja sitten oli kohteellisuus avajasta ja sitten vajaan vuoden päästä marraskuussa 46 hän erosi, kun hän oli muuttunut sinne Sveitsiin. Jossa kuoli sitten. Missä hän kuoli sitten 50, mutta hän oli sitten 4 vuotta vielä sen jälkeen eli kun oli eronnut presidentin. Hän siis erosi maaliskuussa 46. Ja siinä tehtiin sitten kuoli tammikuussa 50. Niin. Melkein 4 vuotta oli sitten vielä eläkkeellä. Se 27. päivä tammikuuta. Niin, taisi olla joo. En ihan tarkkaista, mutta täytyy hetkinen, katsotaas tuolta. Vuosisadan kronikka. Se on hyvä kirja. Tai sinulla on se? Tai meillä. Joo, niin. Katsotaan, miten mennään. Tuon tammikuussa. Minä olin silloin kansliaministerinä ja Kekkosen toishallituksessa jouduttiin sitten järjestämään. Se sitten tuotiin lentokoneella tänne se arkku. Joo, 450. Voitto on Kiinassa. Jaha. Tammikuu. Se on 50. Joo. Eikö se pitäisi olla 51? Täh? Eikö se ollut 51 tammikuun? Joo. No. Niin olikin, eikö 51. Tammikuu. 51, joo. 51 eikä 50, joo. Niin on Kekkosen hallitus tuolta muodostettiin muistaakseni 17. päivä tammikuuta 51. Joo, tässä sanotaan. Sopiiko teille kohta? Kyllä. Joo, joo, on 23. tammikuuta Marjokka kuoli. Ei, hetkinen. 28, joo. Kyllä, 28 tammikuuta. Mannerheimia ei silloin muisteta presidenttinä, niin kuin Suomen marsalkkana tietenkin. No niin, mutta kyllähän molempina sai aikaa. No, silloin oli kova pakka, ne paljon hautettiin. Ja sä olit siellä hautajaisissa? Olin, joo. Me oli siis se on 4. päivä helmikuuta, kun hänet haudattiin. Joo. 51. Tässä sanotaan maailmana. Joo. Arkku saataan Sveitsissä erikoiskoneessa. Joo. Se oli Suomalan lentokoneessa tuotu. Joo. Tässä on sitten kuva siitä, kun se on valtavat väestömät Sveitsissä, kun hausakuu. Joo, mä oon nähnyt televisiopätkiä. Kyllä. Se oli koko kaupunki välkein. Kyllä. Joo, oli se suuri mies tämä Mannerheim, joo. Ja siinä Sankan ristillä siellä sitten. Nyt hän Jeltsinki laski. Niin. Ensimmäisen kerran. Joo. Kyllähän sekin aika pitkään eri. Mutta siis Mannerheim hyvin vähän silloin aikana esiintyi, kun minä olin silloin, kun tosiaan 45 ja siihen huhtikuusta 46 maaliskuuhun, niin siinä eihän siellä, hän kävi avaamassa kuin eduskunnan siellä. Niin. No. Kyllähän Mannerheim, sehän oli ehdokkaana ekana presidenttinä. Oli, mutta
sai vaan muistaakseni 50 ääntä ja Stolper voitti. Silloin, jota nyt 19, tästä näkee kaikki. 19 heinäkuussa jo. Hetkinen Stolper sai muistaakseni 100 ja 119 heinäkuu. Tämä on kiva, kun täältä löytää nämä heinäkuu. Joo. Täältä sai mantra, 143 sai Stolbers. No. Melkein 3 kertaa enemmän. Kyllä. Ja huomenna on sitten kulunut 703 vuotta siitä, kun mantra vahvisti Suomen hallitusmaassa. Joo. Ja huomenna se tosi mekin lähe sinne Riihimäelle. Riihimäelle lähden sinne juhlaan. No. No niin. Ja tietysti Paasikiven aikana jouduin jo hyvin paljon tekemässä, kun minut nimitettiin välirauhan päivänä 19. syyskuuta 1944 sisäasiainministeriön siirtoväenasian osaston osastopäälliköksi, joka osasto oli perustu tammikuussa 1940 ja Kekkonen oli se ensimmäinen päällikkö. Kekkonen oli 40 aina kevääseen 43 tämän osaston päällikkönä. Sitten häntä varten perusti valtiovarainministeriö sellainen virastovaltuutetun toimi, joka tehtävä oli rationaalisella Suomen virkakoneistoa. Ja hänen jälkeensä 43 keväällä tuli sitten, osaston päällikkö tuli Pentti Kaiterä. Hän oli maanviljelystekniikan professori tuolla teknisessä korkeakoulussa. Ja sitten, kun rauha tehtiin Moskossa tai välirauha 19. syyskuuta 44, niin Kaiterä erosi ja minä tulin sitten hänen jälkeen. Ja minä joudun sitten valtioneuvostossa esittelemään asioita. Ja Paasikivi tuli 17. päivä marraskuuta 44 pääministeriksi. Ja joudun hänen kanssa sitten olemaan aika paljon yhteistyössä. Ja sitten 50, kun minut nimitettiin sitten ministeriksi, niin Paasikivi oli silloin presidentti. Ja minä olin sitten 50-56, jolloin sitten maaliskuun alussa Kekkonen presidentti. Minä olin sen 5 vuotta. Paasikiven aikana olin useassa hallituksessa mukana. Joo. Joudun hänen kanssa hyvin paljon keskusteluja. Kun oli varsinkin 54 ja 57 olin ulkoministeri, niin 57 hän ei enää ollutkaan, vaan 54-56 ulkoministeri, niin aina kun kävi esittelemään muun muassa ulkolaisia lähettiläitä hänelle linnassa, niin on sellainen tapa, että piti mennä vähän ennen sen, noin 1,5 tuntia ennen lähettilään tuloa, ja kertoa hänelle, että tämän elämäkertin, kun sitä kun rikullut viitteen elämän kiertokulun. Sen jälkeen, kun se esittely on tapahtunut sitten siellä presidentin siellä suuressa salissa, niin sitten mentiin hänen työhuoneensa takaisin, ja siellä hän sitten kertoi kaikkia muistelmia elämästä. Se on hyvin, hyvin hyödyllistä ja mielenkiintoista kuulla, kun hän niitä muistoja kertoo. Hän on hyvä muisto. Ja Kekkosen kanssa minä olen ollut jo vuodesta 1936 lähtien, olin aina vuoteen 80 hyvin läheisyydessä. Että sä olit sitten yli 50 vuotta siinä. Tai no ei ihan, Kekkosen kanssa. No niin, 36 vielä. Hänen tutustui, tai oikeastaan 33, kun hän oli siellä Viipurilla äänisvaltuutetussa ehdokkaana. Hän kävi meikin kotikylässä, minunkin kotikylässä, kävi puhumassa. Joo. Suoraan nuorisolla talolla, mutta ei päässyt silloin eduskuntaan 33 vaaleissa. 36 vaaleissa hän sitten pääsi. Ja me sitten taas 36 lähtien, me oli hänen kanssa yhteistyössä, kun me perustimme 37 syksyllä Helsingin maalaistoista ylioppilaat. Ja sen puheenjohtaja on sellainen juristi, ainoampi ylipäs Martti Honkavari, ja minä olin sihteeri. Ja me järjestimme sitten paljon tilaisuuksia, jos Kekkonen puhumassa. Joo. Ja sitten sanotaan nyt 30 puolesta 40, 50, 60, 70. Sanotaan 45 vuotta. Tunsi hänet aika hyvin. Teillä oli 14 vuotta ikäero. Joo, kyllä. Ja Kekkosella ja Paasikivi oli 30 vuotta ja Julia Paasikivi oli 44 vuotta. No niin, herrat on nyt hyvät ja tulevat sitten. No, joksi on, ai sulla nyt kysymys loppu jo. Niin, sä oot siis syntynyt Hämeessä, oliko se Askainen? Asikkala. Asikkala. No, miten sä vietit sillä lapsuuden, minkälaisessa maisemissa esimerkiksi? Päijänteen rannalla. Mulla oli hyvin kaunis kotimaisema Päijänteen rannalla. Meidän kotitalo oli siinä. Minä olen maalaistalosta lähtöisin. Ja
Ja mulla oli hyvin turvallinen lapsuus. Äiti ja isä pitivät meistä lapsista hyvää huolta. Joo. No, minkälaisia leikkejä esimerkiksi te leikittäisitte? Me leikittiin nukilla. Nukkien kanssa kovasti. Me tehtiin nukkeen vaatteita ja sitten me rakennettiin navetoita ja käpylehmiä me tehtiin. Laitettiin tikkujalkoja kuusen kävyille ja männynkävyt oli lampaita ja kuusen kävyt oli lehmiä. Mulla oli hyvin onnellinen lapsuus. Mulla oli kaksi tyttöä ja kaksi poikaa leikkitovereita. Elikkä siskoja? Mun siskoni, seuraava siskoni on 7 vuotta minua nuorempi, että hän ei koskaan ollut oikeastaan mun leikkitoverini, vaan ne oli naapurin tyttöjä ja naapurin poikia. Joo, no silloin ei sota haitannut kauheasti. No ei sota haitannut silloin vielä, sotahan tuli vasta myöhemmin, minä olen syntynyt jo ennen sotaa niin paljon, että sota osui minun nuoruuteeni eikä lapsuuteen. Ja sitten ensimmäisen maailmansodan jälkeen taas? Niin, ensimmäisen maailmansodan jälkeen, juu. 20-luvulla. No, mä nyt kysyn nämä samat kysymykset, mitä Johannekselta mä... Ole hyvä. No, mikä on hauskin tapaus, mitä sulla on sattunut elämän aikana? No niitä on niin paljon, että mä en voi sanoa hauskinta tapausta, mutta parasta elämässä on tietysti mun poikani syntymä ja parasta elämässä on se, että mä olen tavannut Johanneksen ja olen hänen elämän, että meistä on tullut elämäntavoitteita. Joo. No, mikä sua se suututtaa eniten? No, niitäkin asioita on aika paljon, mitkä minua suututtaa. Minua suututtaa esimerkiksi semmoinen keljuilu, keljuilevat ihmiset. Joo, no. Mikä sitten sun mielestä on hauskinta, mitä nyt sillä lailla voi tapahtua melkein joka päivä? Hauskinta on ystävien tapaaminen. Kun ystävät soittaa ja kun ystävät tulee käymään. Ja meillähän käy hyvin paljon vieraita ja me käydään itse hyvin paljon. Ystävien tapaaminen on. Ja totta kai oma perhe, siis poikani perhe ja Johannes ja kaikki tää, mutta ystävien tapaaminen on hauskaa. Ja niitä on paljon. Niitä on paljon. No. Onko sinä muuten joskus pitänyt omaa telkkariohjelmaa? Olen. Se jatkuu suurin piirtein parikymmentä vuotta tänään kotona ohjelma. Se alkoi 65 ja jatkuu aina 80-luvun puolelle. Ja sitä ennen minulla oli omia televisio-ohjelmia. Mulla oli Maatalon ikkunasta, oli semmoinen televisio-ohjelma. Ranskalainen visiitti mulla oli. Maatalon neljännes minulla oli. Ja mulla on ollut hyvin paljon tämmöisiä omia ohjelmia. No, mikä sä silloin olit ammatin kanssa? Mä olin televisiotoimittaja ja toimituspäällikkö. No. Mikä sun ensimmäinen ammatti oli? Ensimmäinen ammatti oli tiedotussihteeri. No, mitkä sitä seurasi sitä? No, sitten seurasi tuo toimituspäällikkö ja sitten, niin, toimituspäällikkönä mä oon ollut. Ensin mä olin teholehden toimituspäällikkö ja sitten mä olen ollut perheohjelmien toimituspäällikkö televisiossa. Ja sitten agronomia, kansanedustaja. Niin, agronomi, juu, no se oli se tiedotussihteerin virka, oli niin kuin agronomin virka työtehoseurassa. Kyllä, agronomion akateeminen loppututkinto mulla on. Joo. Joo. Niin monessa ammatissa sä oot ollut? Aika monipuolisesti. No kyllä, mä olen aika monessa ammatissa ollut. Ja kaikkia töitä, joita olen tehnyt, niin kaikista töistä olen pitänyt. Ja onnellisin olen nyt, kun on tämä niin sanottu kolmas elämä, kun ensin on lapsuus ja opiskeluaika, siis nuoruus, sitten tulee aktiivinen työaika ja sitten tulee nämä vapaat vuodet, kun lopettaa työelämässä. Ja tämä on parasta aikaa elämässä. No, mitä muuta sä täällä Viron perällä teet, paitsi katkot risuja ja... kestitse vieraita ennen kaikkea ja hoidan kotia. Ja teen kaiken, mitä kodinhoitoon kuuluu. Ja tosiaan koskaan ei ollut taloudenhoitaja? Ei koskaan. Itse hoidan talouden. Ja hoidan katsotaan, että katkot risuja, mutta raivaan metsään, mä sanoisin. No niin.
Teekö sä paljon ruokia? Teen, kyllä mä teen paljon ruokia. Kyllä mä usein teen vieraillekin ruoat itse, mutta kyllä minulla on tietysti, kun tarvitaan sitä tarjoilijaa, kun tulee paljon vieraita, niin kyllä minulla on apua silloin, kun tulee. Pitopalveluja? No ei, kun mulla on semmoinen yksityinen Sirkka Lindström, joka tulee pitopalvelun. Mä olen käyttänyt aikaisempina vuosina paljonkin erilaisia pitopalveluita, mutta nyt tällä kertaa mulla on tuolta semmoinen Sirkka Lindström tuolta Otalammelta, hän tulee aina laittamaan mulle sitten. Teillä on sitten aika paljon juhlia täällä. No juhlia. Meillä käy paljon vieraita. Meillä, mikä ero nyt on sitten vieraiden käymisellä ja juhlilla? Kyllähän meillä on juhliakin. Meillä on ollut pojan ripille pääsy ja erilaisia syntymäpäiviä, nimipäiviä, että sillä tavalla meillä on juhlia. Joo. No sitten mikä sun mielestä on turhinta Suomessa? Onks meillä, ei meillä mitään turhaa ole. Ei meillä mitään turhaa. Että mitä ei kannattaisi vaihtaa? No tuon Karjalan voisi vaihtaa tietysti. Mihinkä? No en mä nyt tiedä. Se voisi ostaa sitä pala palalta tai... Tai niin kuin Veskosossa oli, että ne kantoi ämpärillä sitä. Mitä? Ämpärillä hiekkaa Karjalasta. Jaha, joo, en tiedä, mutta Karjalan voisi saada takaisin. Ei minusta Suomessa mitään turhaa on. Meillä on hyvinvointivaltio ja suomalaiset tekee työtä kovasti ja me olemme upea kansa. Niin.